Pyörikkö, joo. Kohta tulee tänne ulkomailta asiantuntija, joka pitää esitelmän teille jostakin aiheesta. Mistä asiasta tämä asiantuntija voisi puhua? Kivisepän työstä. Anteeksi? Kivisepän työstä. Kivisepän työstä. Joo, se voisi olla ihan hyvä. Se on hyvä ja toiminnallinen. Kiviseppä. Ulla voisi olla se asiantuntija, joka tulee puhumaan siitä, mistä maasta hän on tullut. Egyptistä, jossa puhutaan arabiaa. Olet tulkki. Ja Suomeen on tullut tämä asiantuntija, joka puhuu meistä jostakin asiasta kielellä, jota sinä et välttämättä ymmärrä, mutta ihan hokkana sun täytyy kääntää kaikki suomeksi vaan. Olkaa hyvä. Ensiksi tarvitaan suurehko laatikko, jossa on pyöreä reikä. Ja se tulee tilkitä hyvin tiiviisti, jotta ei minkäänlaisia pieniä rakoja synny. Ja sitten koska kennostot ovat hyvin painavia, ne tulee laatikon rakentamisvaiheessa sijoittaa heti pohjalle. Ne tulee voidella Allahin öljyllä ja laittaa sitten vierekkäin. Hän kiihtyy tässä nyt hieman, koska tämä Allahin öljy on hänelle kunnossa. Missään tapauksessa saa laittaa liikaa, koska muuten hunajasta tulee kitkerää ja se tarttuu kurkkuun. Joskus käy niin, että mehiläinen karkaa. Karkurin hän nitistää kengällään. Ja paljalla jalalla. Ja hänen mehiläisfarmillaan on se käytäntö, että kukaan muu hänen alaisistaan ei saa tätä toimintaa tehdä, vain hän itse. Jokaisen hunajasadon jälkeen kiitetään Allahia luonnollisesti. Allahin nimen kiitos.